kaikki mitä tässä käsikirjoituksessa on tai elokuvassa on, niin on niin semmoista, mitä tapahtuu. Ja kyllähän se oli se kipinä, miksi tällaista lähdettiin tekemään, niin se, että on itse nähnyt sen maailman. Veera oli useamman vuoden treenannut luistelua tätä roolia varten. Ja... olihan se projekti muuttua voimistelijasta luistelijaksi. Kuvausjakso tässä elokuvassa oli kyllä erittäin raastavan raskas. Kuvattiin isoja joukkokohtauksia, siellä oli varmaan lähemmäs satakunta avustajaa. Niin... tarvittaisiin nyt tämän ikäisiä luistelijoita tona päivänä tonne ja yhtäkkiä löytyi näitä kontakteja joka puolelta. Aikamoiset ulkomaan tulkustukset meiltä. Siinä oli aika semmoinen dokumentaristinen ote jossain mielessä. Ei tavallaan haluttu lähteä siihen taitoluistelumaailmaan. Nimenomaan, mitä sen takana on ja siitä tarinasta kertoo. Tämä elokuva käsittelee aika tulenarkoja aiheita. Siellä on omakohtaista kokemusta ja sen lisäksi siellä on asioita, mitä on kuullut, nähnyt ja mistä on kuullut huhuja. Ja sitten tietenkin on kiinnittänyt huomioon lehtiartikkeleihin ja dokumentteihin ja kaikkeen. Oli pakko purkaa ne asiat johonkin.